15. Kuudes lähtö, lähtöauto liikkeellä, Vermon.fi kautta suurkimppani Mikko lähtö, Totonelosen kolmonen päivän duon avaus, ryhmä ajoi lämminverisille 2120 metriä enintään 4000 euroa tienanneille. Lähtökäsiohjelman mukainen, runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään laukka numerolle 6 Minneapolis, 2 Talisman Avenger kiihtyy kärkeen, sen rinnalle 4 Smillaggio, 1 Farfallon pitää asemat johtavan kannoilta, toiseen ulos 5 Lex Loyalty, ulkoratoja ajelee eteenpäin alussa 7 Chest Boy. Johtavan takaa laukalla nyt 1 Farfallon, kolmas sisällä on 9 Y Kane, kun 7 Chest Boy etenee toista rataa pitkin lähemmäksi johtohevosta. Takasuoralla kuitenkin mennään numeron 2 Talisman Avenger komennossa. Hylätään 1 Farfallon, Hannu Torvinen pitkä laukka ja 6 Minneapolis hylätty liiat. Laukan numero 1 ja 6 on hylätty. Nyt 7 Chest Boy on päässyt johtavan kantaa ja 5 Lex Loyalty ajaa kolmannen kautta eteenpäin, kun ulkoratoja lähti ajamaan kohti kärkeä myös 11 Moose on the Loose, jolle ei nyt näyttäisi löytyvän paikkaa toiselta radalta. Toisessa ulkona on 4 Smillaggio. Sinne yrittää tiputtaa 11 Moose on the Loose, mutta nyt se laukkaa. Näin kolmannessa ulkona jatkaa 10 Boom Shakalaka. Numero 2 Talisman Avenger -komennossa tullaan kuitenkin etusuoralle päivän duon avauksessa. Suosikki 5 Lex Loyalty vetää toista rataa. Tonni täyttyy aikaan 15.3. 7 Chest Boy johtavan kannoilla. Toinen ulkona 4 Smillaggio. Kolmas pari 9 Y Kane ja 10 Boom Shakalakaa. 4 sisällä on 3 Rullebackens Jötta ja 5 sisällä 8 Imaginable. Porukan päättää laukannut 11 Moose on the Loose. 2 Talisman Avenger jatkaa johtopaikalla ja kiihdyttää tahtia. 7 Chest Boy johtavan kannoilla, toista rataa 5 Lex Loyalty. Tämän perässä ei pysy 4 Smillaggio, 4.9 Y Kane ja eroja alkaa syntyä. Talisman Avenger vetää kolmannen puolikkaan aikaan 15.6. Takana 7 Chest Boy, toisella 5 Lex Loyalty, 9 Y Kane on 4. Sen takaa nousee toiselle 3 Rullebackens niin Jötta, pahoin väsyy 4 Smillaggio. 8 Imaginable noussut sijalle 6, kun 7 Chest Boy kääntää loppukaurvissa toiselle. Kolmantena jatkaa suosikki 5 Lex Loyalty, mutta ei pysy tällä hetkellä kärkikaksikon kyydissä. Kärkikaksikon, joka kartomassa jo loppusuoralle. 2 Talisman Avenger, 7 Chest Boy, kolmantena 5 Lex Loyalty, sitten 3 Rullebackens sijoittaa. Talisman Avenger hakee koko matkan johtoa. 7 Chest Boy pyrkii haastamaan kolmannesta kamppailevat Rullebackens Jötta ja Lex Loyalty, mutta perille saakka vetää 2 Talisman Avenger, Ari Moilanen. Päätöspuolikas 17.40 minuuttia lähdön 7 esittelyyn. Numero 11 Moose on the Loose hylättiin liioista. Hylättiin loppusuoran laukasta. Voittajaksi vahvistetaan 2 Talisman Avenger, Ari Moilanen 15.8.
Voittaja saapumassa esittäytymään vermo.fi kautta suurkimppani Mikko Lähdön voitti 2 Talisman Avenger. Juha Lehtola ja Sari Sillanpää ovat kasvattaneet Olavi Aaltonen ja Juha Lehtola Ulvilasta omistavat Ville Mäkelä valmentaa Jaari Moilanen ohjasti voiton. Voittotulos 15,8. Onnittelut. Tämä oli Moilaselle toinen ykkönen tähän iltapäivään. Ari Moilaselle tosiaan toinen ykkössija tänään. Aloitetaan Talisman Avengerista, minkä tuntuisesti meni. No kyllä, vähän liikaakin tohotti tuossa keulapaikalla, mutta hyvin se hevonen kesti kuitenkin aika reippaan vauhdin. Minkä tuntunen meni ja tässä on kyseessä? No, tämä oli eka kerta, kun mä ajoin sillä, että se oli kyllä jo lämpärissä ihan hyvän tuntunut ja onhan se ihan kelpo juoksuja tehnyt aikaisemminkin. No, kolmannessa lähössä ajoit Hottisen ykköseksi. Minkälainen Suomen hevonen siinä on kyseessä? No, hevonen on aloittanut vasta tänä vuonna kilpailu ja voittoja on tullut kyllä paljon. Että kyllä mä uskon, että jatkossakin tulee, että se meni sen 26 ajan tänään kyllä oikein helposti. Huomenna sitten suuri suomalainen derby ja tuttuun tapaan Konsalvon kyydissä. Minkälaiset on mietteet tässä kisan aattona? No, hyvät mietteet, että hevonen on tehnyt koko kauden hyvän ja päässään ihan kelpo paikalta lähteä, että kyllä ihan hyvillä mielellä. No, sitä kaikki spekuloi koko viikon sitä lähtöä, mutta kuinka paljon sä oot uhrannut ajatuksia, että minkälaiset taktiset kuviot esimerkiksi on? No, katsotaan taktiset kuviot sitten, kun auto irtoaa, että ei meillä nopein sitä auton takaa on, mutta että hyvin tulee aina maali, että katsotaan sitten sen jälkeen, kun matkaa lähdetään. No, huomenna pääsee yleisöä myös taas ilman rajoituksia paikalle. Minkälaisen lisämausteen se tuo ohjastajan näkökulmasta? No, kyllähän se on kaikki kaikessa, että yleisö pääsee paikalle, että kyllähän tyhjille katsomalle on vähän tylsää ajaa, mutta että ihan kiva, että tulee porukka. Näin se menee. Ei muuta kuin onnea Ari ja tsemppiä myös huomiselle. Kiitos paljon. Tulee eristys 2 Talisman Avenger, 7 Chest Boy, 3 Rullepakken Sjöötä, 2, 7, 3.